Terve kaikille. Teille on KB jälleen toiminnassa ja teille pelataan vähän World of Tanksia. Tai näytetään vähän tämmöstä erikoisempaa tulosta tommosesta taistelusta. Tuli, että sai T-18 vaunulla 9 tankkia 1000 näkyy tossa noin. Ja jos mä saan niinku tankki S:n tai toinen, sit mä sain Steel Wall, sit mä sain Top Gun ja sit mä sain High Caliber. Elikkä se on niinku ilman premiumia niinku, tai mitään boost-juttu, event-juttu, niin 1244 niinku perus XP, eikä mitään lisää XP siihen. Ja sitten 14 570 krediittiä. Se on jo aika vitun paljon. Ja tää T-19 on kakkostieri ja mä tein yli 1000 damagea siinä pelissä. Et se on aika vitusti niinku kakkostierillä. Hyvä, että mä saan 5 tai 6 tierille semmoista. Noniin. KP kiittää ja kuittaa.